Pallon lähes maaliviivalta. 37 minuutin kohdalla Forssell kiusasi taas Englannin puolustusta. Tulinin veto kohosi hieman yli maalin. Pari minuuttia myöhemmin Janne Saarinen nousi vahvasti, mutta syöttö ei tavoittanut viimeistelijää. Toisella puoliajalla Suomen hyvä ote jatkui. Mika Nurmela loistava peippaus ja syöttö 54. minuutilla oli tuoda johtomaalin Suomelle. Englanti oli aseeton, David Beckhamin poissaolo näkyi selvästi. Englannin kärjet eivät herkkupaikkoja saaneet. Forssellilla oli unelmapaikka vielä 74. minuutilla. Suoraveto olisi voinut tuoda tulosta. Toisessa päässä Englanti tykitti ylärimaan, mutta kun peliaika oli jäljellä pari minuuttia, tilanne oli edelleen 0-0. Jälkikeskustelun aloittanut tilanne syntyy aivan ottelun lopussa. Englannin keskikenttäpelaaja Ray Parlon potkaisee pallon vihaisesti Suomen maalin ylähirteen. Käykö pallo alas Nurmeen iskeytyessään maalilinjan takana vai ei? Siitä taitetaan nyt peistä. Varmaa on vain se, ettei tuomaristo nähnyt pallon käyneen Suomen maalissa ja ottelun lopputulos pysyy 0-0. Englannissa onkin nyt viritetty keskustelu videotuomareiden ottamisesta jääkiekon tavoin myös jalkapalloon. Englannille tasapeli Suomea vastaan varmasti oli pettymys, toisin oli Suomen leirissä. Joo, me pelattiin pelillisesti niin kokonaisuutena hyvä peli ja meillä oli muutama hyvä paikka ja pienellä tuurilla, ehkä tietysti taidollakin, niin me oltaisiin saatu jopa muutama maali tehtyä ja se tietysti harmittaa. Eli tässä tavallaan löydettiin tuo Norja-ottelun henki. Joo, me ollaan tässä välein pelattu hyviä otteluita, sitten on ollut vähän heikompia otteluita ja varmasti Norja ja Englanti niin kuuluu tähän parempaan kastiin.